Hei kaikki, mä tätä sen video, tänään pelaan Prison Architect jälleen kerran, ja joo. Tätä ei mitään. Tätä ei just mei pienen, oh my god. Palataan me heti tällä, okei? Okay? Viime video joku yritti päästä pois, tästä paikasta. Ja mun pitää tsekata kaikista selistä, onko mitä pakko. Kato, tää korpa on päitä. Hansel. Okei. Search. Katso. Katso näitä värejä. Katso kaikkia näitäkin! Jos ette tiedä tai muista viime jaksosta, näin tappaa. No. Oh my! Onko tää totta? Tää prisoni todellakin haluaa lähteä täältä. Tää paikka ei oo niin kamala. Tää paikka on yks aika mukava, kiva asua. Mukava paikka asua. Onpa sinne jätkiä, jotka on täällä. Ei ole nälkä. Kiitos heidän. Nämä ovat tällä tätti. Jos nää jätkät olisi täällä, kaikki olisi hyvä niits. Niin kato, kaikki on pahassa. Kiitos näiden jätkien. Te olette pahoja poikia, te olette pahoja ihmisiä. Miksi te piilotatte jutuita multa? Oh my god! Näetkö sä nämä ongelmat? Nää ihmiset täällä ei arvosta näitä vankiloita. Okei. Mutta jos ette muista, mä ajattelin tehdä tänään Maximum Security jätkät tänne. Maximum Security. Joo, ne pahat pojat. Ne kuulostaa vaaralliselta, mutta ne ei ole. Ne on helppo hoitaa. Toivottavasti. Ja tämä on niiden alue. Tuossa on tarkoitus. Siis joo, tässä on niiden cafeteria. Cafeteria. Sitten tässä on niiden sellipaikka, jossa niiden sellit ovat. Me aloitamme pienestä. Pienistä jätkistä. Me aloitamme pienistä Maximum Security jätkistä. Toivottavasti mitään ei pahaa ei tapahdu. Toivottavasti mitään huonoita, vaan toivottavasti mitkä ihmiset. No jotain pahaa tapahtui kyllä viime episode. 3 lähtiöt pois vankilasta ja 1. No mä en spoilla teille. No kerrotte, jos te näyt viime episode, teidän pitäis katsoa sitä. Mutta ensin mun pitäis tehdä tätä isommaksi, koska näyttää tämä jo tarpeeksi iso. Hei, tää taas, ollaan tää taas. Ja teen nämä jutut. Oh, katso näitä. Oh. Mun
opiskelija niin, että tällainen ovi, tällaiset ovet. Että mitä pahaa ei tapahdu. Toivottavasti. Ja sitten vaan tää iso security ovi tälletti. Sitten mun pitää tehdä jonkinlainen pihanäköjuttu. Ja mä tehdä sen tällä. No lähden kohta, kun mä teen tää loppu. Joks, miksi sun vaikuttaa tää tolta? Ja noi. Nää jätkät ei näytä niin hyviltä. Mitä? Mitä just tapahtui? Mitä? Häh? Tää on ongelma. Mistä nää kaikki ilmestyi? On ne kaikki hiilantuu. No on liian poliisi edes, kun ne ei ota näitä prisoneita selleihin. Ja kohdus, te jätitte tämän jätkän. Vannella mitään. Oh no. Hei, mä oon takaisin täällä. Mä en tullut tämän toimimaan ja tässä tää paikka näytti. Maksan se kyyri jätkille. Ja nää jätket on järjestyviä. Jotkut näistä vaan makaa täällä. Nää jätket vaan makaa. Niinku oikeesti, miksi tätä peijan vaivaa? Mut kyllä kertoo, miten voin tehdä tämän pelin toimimaan, koska tää peli alkaa, mä aloin vielä tätä peliä aika paljon. Mutta maksimum security. Tässä on tämä ongelma. Mikäli se ei ole mennä syömään tänne. Mä en tiedä mitä. Mitä mun pitäisi tehdä. Mä tein kaiken mitä voisin tehdä tästä. Mä tein kaikkeni. Okei, okay, mä tein kaikkeni. Okei, mä tein kaikkeni. Niinku mä voisin tuo kantin vaan tekee maksimum security-jätkille. Mutta se vie myös, mutta sitten se vie myös näihin jätkille. Siis tää on ainoa tämä juttu, jota mua ärsyttää. Kun mä tein kaikki, jota mä pystyn tehdä. Mä tein näin. Eikö se mei tonne? Ja nyt tässä ei oo mitään tekemistä. Ja mä tein myös, mä taidan hermostua. Tää sokei pöikä, koska mun piti tehdä terästi tällätti. Mä tein niinku kaikki, että tästä tulisi jotain. Mä tein kaikki. Mä tein sitä, että kaikki pystyy tulla tänne syömään, koska mä vaan luovutin ja sitten. Sitten vaan se ei vaan toimi. Ja mä en tiedä miksi. Ja maksun security jätket ei edes tule tänne. Tähän siis. Mitä väliä silloin? Katso. Ne tulee vaan vähän jätkiä vaan tulee. Mikä pitää se olla tällätti? En tiedä. Mä oonks yritin kaikkeni. Koska mä yritin kaikkea tehdä tämän toimivan. Ja mikä ne siinä toimii edes? Eit? Joo, tää on ainoa se maksimum security jätki, jotka oikeasti tekee jotain. Se on sukial. Monta vuotta se on täällä? 3.
Tämä on tullut viimeinen episode tästä, koska... Nämä en hoina jatkaa, en hoina jatkaa. Tämä peli vei mulle hermot. Hermot tuli ja mä suutuin. Eikö pitää pureta koko tämä juttu? Eikö pitää tehdä tämä koko juttu jotain muuksi? Joo, mail room. Noin, täätti, noin. Kato, mail room. Noin. Jotkut näistä jätkistä ei ole edes omaa selliäkään. Mitä tätä peliä vahivaa? Mä yritin kaikkien tehdä tästä hyvän. Tämä ei niin kauan tehdä. Me niin kauan tehdään kaikki nämä jutut, enkä mä pysty tehdä mitään. Mä pysty tehdä tämä toimimaan, en pysty tehdä mitään. No, mun pitää poistaa kaikki nämä asiat. Joo. Ja tässä tulee lyhyt video. Mä en jaksa tuota peliä enää. Pelit. Vaan muistuttaa mua koko paljon. Peli. Jos te haluatte edes, että mitä mä... Jos te haluatte, että mä teen tätä edes. Laittakaa yksi peukku. Koska jos niitä tulee peukkuja, en jatka tätä. Koska niin kuin näit, tämä peli antoi mua superisot hermot. Miksi ei toimi? Miksi poliisit ei voi viedä näitä niin omiin selleihin? Oikeesti poliisit, oikeesti. Te tehtävä on viedä kaikki omiin selleihin. Ja vartoja nämä, te pitää viedä kaikki näitä omiin selleihin. Ei tapahdu. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Laita ihmeessä peukku, jos sä edes tykkäsit. Joo. Nähdään ensi videossa. Heippa!